Mä aloitin pelaa runea yli 10 vuotta sitten ja mulla on aina ollut sama unelma. Tässä sarjassa mä meen kohti sitä unelmaa. Ja se unelma on täysin max-akkontti. Tietenkin tää tulee viemään todella kauan. Mun ensimmäinen pitkäaikainen maali on saada questcape, eli tehdä kaikki tehtävät, mitä tässä pelissä on. Tervetuloa mukaan. Sieltä 50 range, nyt mä pystyn alkaa käyttämään rangea silleen kätevästi Slayeria varten. Yksi tehtävä pitää tehdä kanssa nopeaposalta. Ehei. Tein ihan random clue, minkä sain Slayer-täskistä ja sain Master Clue. No tota mä oon kyllä ikinä pysty tekemään, ainakaan hetkeen vielä. No siinä nyt vierekkäin Elite ja Master Clue. En pysty tekemään niitä hetkeen, mutta olkoon nyt siinä. No niin, ehkä laitat tääkin jakso aluilleen. 60 attack, 55 strength, 45 defense, 5-3 Slayer. Heti kun hittää 70 combat, päästään toiselle Slayer Masterille. Mä oon kyllästynyt tän vannakan näihin Basilisk täskeihin. Vannakka, saat kiusan kappale. Basiliskit hoideltu. Mulla on nyt 146 pointtia. Tää rewardi, mikä mä haluan maksaa 150. Kun mä ostan tän, niin mun on mahdollista saada semmonen niin kuin isompi ja parempi versio siitä mun Slayer Monsterista, mikä millä on paremmat dropit ja paremmat XP:t ja silleen. 15 goals, ai beautiful. Beautiful nopea täski. Kato, mä vedän spesiaali mun Dragon Duckerilla nyt lähtee. Tost noin. 1-0-0. No niin, 7-11. Sieltä se. Ja seuraava täski Crocodiles. Hyi hits. Niinku tämmösiä krokotiileja pitää hakata. Nää ei niinku pudota mitään muuta kuin luita. Nää on niinku, tää on niinku yksi huonoimmista täskeistä saada krokotiilit. Nyt se on tehty. Seuraava. Ogres. Miks mä voin saada moskajäntteä? Ja 39 farming. Nyt mä voin tehdä appelsiinipuita. Ja hittasin just 40 farming, mutta missasin sen. Kiva juttu. Alkaa olla rahaa todella vähissä, mulla on enää milli rahaa ja nyt mä menen vielä tuhlaamaan niistä lisää. Mä ostan lisää itselle cannonballeja. Siitä niin, cannonballeja. No, siinä meni puolet rahoista, nyt enää 400 tonnia. Ihan kiva täski, viiksi vallu approves. Sain runner seedin 70 tonnia sieltä. Mikä sun täski? Ei, hotel worldi bii. Ha, tirsk, tirsk. Mä oon 69 level. Ha, tirsk. Yhelkärin, mä oon melkein 3,5 tuntia pelannut tässä putkeen. Nyt pitää kyllä lopettaa. Lock out. Nyt heti. Bliks, blöks ja blöks. Taas yksi lue tehty. Avataas käsketti. 11 tonnia. Jippi. Ja sieltä 60 strentti. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Mun combat level nousi 70, mikä tarkoittaa, että me vihdoin ja viimein päästään eri Slayer Masterille kuin se vannakka. Vannakka on kalju ja viakas ja antaa mulle tämmösiä Eart Warrioreja täskiksi. Päästään nyt edes vähän paremmalle Slayer Masterille. Kattokaa nyt minkälainen beast mä oon. Tänne kalju vankilaheppu, mikä hakkaa vähän tyks. Käydään ottaa meidän ensimmäinen kaunis täski. Täältä kauniilta keijulta. Assignment. 19 cave slimes. Tää silmätön keiju on yhtä kettu kuin vannakka, voi hemmi. Se oli nopea täski. Ja nää täskit tältä Slayer Masterit antaa 10 pistettä 4 sijaa, mikä on todella hyvä. Mikäs seuraavaksi? Kokkatrice. Ihan okei. Okay. Se täski on nyt tehty. Tein taas medium cluen. Nyt tehdään tämmönen pyörähdys, onnen pyörähdys. Ja pam. 35 tonnia. No niin, Keiju, kai ne anna sit jotain hyvää. Lesser Demons. Siis ne antaa ihan samoja, mitä ihmet. Rahat alkaa olemaan tosi lopussa, mitä mulla on 273 tonnia. Slayer on nyt 56, on aika hyvin. Mä hirveän montaa päivää kuitenkaan tässä pelannut. Ja combat statsit näyttää tuolta, kohta 60 range. Sieltä tulee 45 farming. Mulla on nyt kun on nää 4 avainta. 4 kertaa käyn tappaan tän moskajantti bossin tänne. Täällä on mahdollista pudottaa semmonen miljoona arvon droppi, se on aika mojova. Siinä oli ensimmäinen tappo, mitä mä saan. No, jotain kaosruneja. Reissun toka tappo. Rune longsword. Kolmas tappo. Unkut rupuja, unkut taivat, nää. Jes, ja siinä oli viimeinen tappo. Runite baari. 78 tonnia. Joo. Varmaan jätän nyt Slayerin tähän kohtaan, missä nyt on 56. Nyt mä alan työstämään Fire Makingia. Fire Making, kun vetää 99 siellä Winter Toddissa, niin sieltä pitäisi saada about 20 milliä profittia. Pitäähän sitä nyt 99 työstää, niin se on nyt se seuraava juttu, mitä mä alan työstää. Mä ensin vähän, mulla on tää mun loot-tabi täällä, mä tarvitsen myydä kaiken tästä nyt veke. Tän verran sain, kun myin kaiken, pistää sinne. Se on vähän yli millirahaa. Täällä on joku dropparity menossa. Ui samperikat! Milliarvoinen juttu. Mulla on hyvä tuuri, kun me löydään tänne äänä. Siellä on taas! En mä sitä saa millään.
Jes, kato, sieltä tuli. Oi, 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 kato nyt mikä mä sain. Milli arvone. God damn. Oi, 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 ilmanen milli. Jes, come on. Come on. Mä googlasin vaan sen kysymyksen. Oi, oi, kato, 2 milliä on ihan ilmaiseksi. Antaaks mulle taas. Antaaks mulle taas milli. Mä en tiedä mikä tää tyyppi. Mitä? Ei se anna mulle oikeesti 10 milliä. Älä huijaa. Siis mitä? Mä oon tässä, mä oikeesti tulin niinku randomilla tänne Grand X-hangeen. Nyt se tekee taas joku kysymyksen 10 millistä. Holy crap, kattokaa tätä luuttia mitä tää laittaa tänne. Tää on ihan törkeen kalliita mitä nää pistää. 13 milliä, mitä? Mitä? Eikä mulla on mahdollisuus saada vaikka mitä. Täällä ei se oo mitenkään hirveesti porukkaa sinänsä. Yleensä näissä dropparitys on jotain satoja nyt. Mulla on mahiksi tehdä tästä rikkauksia. Mä oon nyt jotain saanut 3 miljoonaa ilmaiseksi. Kato, sieltä tulee ihan varmaan jotain. Ei mitään. Come on, elä petä mua nurkka. Dragon 2 hoi. Edes jotain. Eikä. Roskaa vaan. No, ainakin mä sain tommosen. Ainakin mä sain tommosen ja 2-3 milliä. Mitä? 20 tommosta whippia? No, no 2 milliä per kipale. Nyt on pakko saada. Ei, mitä bonesseja mä oikein saa? Mä en saa semmoista, no. Oi, mä sain semmosen. Oh my god, kattokaa nyt sitä. Vitsi. Mikä tuuri oikeesti, että mä löysin tämmösen dropparty. Tää. Eikä. Joku rämppäs sinne tommosta roskaa voi. Damn son. Oho, se alkoi jo. Annas jotain. Pallo poksa. Ai, sieltä tuli milli taas. Lucky boy. Legit mä en valehtele. Mä sain 6 miljoonaa. Ihan niinkun... Randomille meni sinne GE. Näin siinä tän tyypin, että droppas vaan jotain. Ja nyt yhtäkkiä mulla on 6 milliä. Mitä? Potkase se. Whippi sieltä. Ei tullu. Tuolta noin. Ja selvä whippi. Kato sieltä. Poksahta. On nää kaikki jotain 2 milliä. Oi, samperi. Tät vielä lähti ihan sikana porukkaa. Kun tää vähän niinku lopetti, mutta me jäi tänne odottelemaan. Ja sitten nääkin jäi tänne odottelemaan. Es, kato. Es, sieltä tuli. Tänne ne. No niin, kattokaa, siinä on taas jäätävä luuttikasa. Oho, ja nyt täällä oli vielä vähemmän porukkaa. Nyt kävi huono tuuri, en saanut tällä kertaa mitään. Damn, oikeesti, kattokaa kuinka paljon mä sain niin kuin yhteensä. Yhteensä 8 milliä. 8 miljoonaa. Ihan ilmaiseksi. Toi on oikeesti ihan hullu. Siinä olikin vastaus mun rahahuoliin. Mutta silti mä aion nyt työstää sen fire makingin, koska mä oon tosi kiinnostunut siitä, mutta nyt ainakin on 9 milliä pohjalla, mikä on todella kiva. Eihän tässä voi muuta sanoa kuin, että on ihan sika onnekas, että randomisti löysin tommosen. Sieltä vielä videon loppuun 60 range. Näihin statseihin jää tää jakso. Nyt seuraavaksi mä alan työstämään fire makingia. Mutta jes, semmonen video tänään. Jos piditte, tykätkää, tilatkaa ja nähdään sitten ensi kerralla jossain videossa. Moikka!